Tää oliko 5? Kaikki joskus niin kai toivotaan. Nyt tee se. Biologia, ruotsia ja sitten liikuntaa. Vielä kemiaa, kuka enää jaksaa matikkaa. Nää päivät kuluu niin, ne menee pelkkään rutiiniin. Eikä kiinnostaa, vois vähempää. Vielä 15 minuuttia, sitten heitän koulun ovetkin. Kaverille viestiä jo vaan. Jotakin se Maikka selittää, eikö se nyt tilannetta nää? Koko luokka miettii omiaan vaan. Ei jaksais yhtään istua paikoillaan. Biologiaa, ruotsia ja sitten liikuntaa. Vielä kemiaa, kuka enää jaksaa matikkaa. Nää päivät kuluu niin, ne menee pelkkään rutiiniin. Eikä kiinnostaa, vois vähempää. Loman jälkeen silti on